Avataanko? Olka, hei, kuulit sä? Otetaanko? Avataan, joo. Potilaat, viime viikolla tiedustelimme teiltä nöyryyttävimpiä koulukokemuksia ja yllätys, niitähän löytyy. Olka. Mitä? Olka. Juu, löytyy täällä näitä WC-kokemuksia. Kyllä, Kaisa on joutunut käymään vessassa ilman ovia. Ja Viivi taas on jäänyt vessan lukkojen taakse. Mitä? No ihan kumoo toistensa traumat. Seuraava. No, täällä on näitä liikuntatuntien nöyrytyksiä. Jonna on treenannut koreografioita tonttutanssiin. Todella nöyryyttävä. Ei se ollut vielä se nöyryytys. Opettaja on pyytänyt muita katsomaan, miten ei ainakaan pitäisi tehdä. Ei se nyt ole opettajan syy, jos Jonna on niin huono. Siis ihan turhaa syyttää opettajaa. Paska mikä paska. Juu. Nappu puolestaan on unohtanut voikkakamat ja marssinut kalsareilla voikkasaliin todetakseen, että tytöt ja pojat on samalla tunnilla. No mitäs tossa nyt on? Vähempi vaan riisuttavaa, jos vaikka pääsis tyttöjen kanssa tosi toimiin. Siis liikunta on mun mielestä muutenkin todella väsyttävää touhua. No, sähän nyt oot helvetin analyyttisellä tuulella. Oikein älysäkenöihin noissa sun diagnooseissa. No mut eiks nää on nyt aika väsyneet nöyryytyksiä? No nämä seuraavat ainakin on ryhmä narkoleptikkoja. Maihu on pyörtynyt koulussa Lensimaahan enkelibiisin aikana. No onpa hirveetä. Olka! Ja Mirella taas on valunut pulpetista lattialle kesken rentoutumisharjoituksen. Olka, nyt ylös sieltä! Anteeksi nyt vaan, mutta hei, tiedätkö, siis mulla on ihan oikeesti toi. Siis just toi narkolepsia. Oisko toi nyt enempi vaikka alkolepsia? No ei, ihan oikeesti. Mä luulen, että mä oon tykittänyt liikaa niitä sika-influenssan rokotteita. Siis miksi? Eihän niistä saa edes päätä sekaisin. Niitä nyt vaan oli tuolla varastossa ja kyllä näistä nyt aika rennon tunnelman ainakin saa. Nyt tarvitaan apua, potilaat. Ensi viikon kysymys. Mikä pitää hereillä? Ihmisten pitää olla hereillä töissä ja koulussa. Olka ja Pamela. Facebook.com kautta Olka ja Ei, Pamela. Facebook.com kautta Olka ja Pamela. Joo. Nyt Olka oikeesti. Mä en yksin aja tätä kliikkaa täällä.